Tänään tultiin testaa telinen voimistelu ja mua on tänään opettamassa Leevi. Kauan sä oot harrastanut tätä telinen voimistelua? No mä oon harrastanut 21 vuotta tällä hetkellä, että aika pitkä. Kilpailet sä tässä myös? Joo, meillä oli just Pohjois-Euroopan mestaruuskilpailut, mä olin finaalissa hypyssä ja nyt on taas SM-kisat tulossa kohta ja samoin keväällä. Ja... Kyllä, eli kova valmentaja on tänään meikellä, niin lähdetään alkulämmittelystä liikkeelle ja lähdetään katsomaan mihin mä pystyn telinen voimistelussa. Let's go! Joo, eli lämmittelyä lähdetään liikkeelle. Mikä olisi alku lämmittely? No mä teen aika paljon peruspomppui keskivartaloa, kässäreitä, kuperkeikkoja, perusjuttuja alku. Okay, lähdetään liikkeelle. Me lämmitellään oikein. Vaan mennään tekemään yleensä. Mä ajattelin, että saa paljon enemmän ihmistä irti, jos lämmin. Juu. Tehdään kässäripomppui. Oli vähän haastavampi. Kässäri kuperkeikat. Okay. Vielä pysytään jotenkin mukana. Sitten sama juttu takaperi. Okei. Mä oon joskus yrittänyt. Ei mitään. Juu. Ei. Se oli vähän parempi tuntu. Juu. Sitten tehdään vielä vähän lisää pomppuja. Ok. Pomput on aina kivoja. On kyllä hyvä pomppu. Lämmittely on tärkeä, se pitää muistaa. Yleensä lämmittely niinku trampalla. Se on myös hyvä, kun mekin aikaa. Joo. No sitten aloitetaan vähän perusliikkeitä, 0,5 voltti ekana. Miltä meidän tekeminen näyttää? No toi on vähän tommoista parkour-meininkiä, että vähän saisi olla tiukempana siellä kaikkialla. Sitten sama juttu, mutta tehdään putkeen paremmin. Okei, putke. Olle niinku ilma vaan. Joo, kyllä siinä näkyy, mutta on sitä keskittyä. Onks meillä vielä jotain? Tehdään pari perusvolttia vielä tässä, sit mennään voltterilla. Okei. Okay. No niin. Oi että. Tää on sama juttu, mutta taittain. Vähän tiukempi ponnistus. Okei, taittain. Ei. Joo. Hyvä. Eli nyt tultiin voltti suoralle. Voltti radalle. Okei. Eli tää niinku valmistelee vähän niinku tohon permantomi. Tästä otetaan vauhtia ja hypitään sitten tonne pehmeisiin patjoihin ja harjoitellaan temppuja. Mitä me lähdetään alkuun harjoittelemaan? Tehdään pari tämmöstä lämppäliikettä ja sen jälkeen aloitetaan etetuplista. Okei. Lähdetään niillä liikkeelle. Mulle tulee ongelmana tässä, että mä en osaa olla tiukkana
tiukkana ja mä en osaa oikein hyödyntää tota volttiradan tätä maksimipomppua, mutta tästä pikkuhiljaa opetellaan. Yllättävän hyvä suoritus. Mulla on tehty nyt eteen voltti, sitten voltti koko kierteellä ja... Sitten vielä eteen kaksi kiertä. Kaksi kiertä. Ok. Jotenkin tosi hyvä toi pomppu. Huhhuh. No, mulle se oli ennen tuplavoltti puolella kierteellä, mullekin ennen. Tää hyppy on niinku todella vaikea. Me koitettiin tätä yksi päivä. Pari harjoitetta ennen. Okei. Okay. Uutta yritystä. Sanoisin, että tää on yksi vaatimusta lajeista varmaan, mitä meillä ihmisillä on keksitty. Tässä on niin paljon asioita, niin paljon taitoa, niin paljon huomioitavaa. Tätä kannattaa harrastaa. Tää antaa hyvät valmiudet kaikille. Mistä sulla on löytynyt innostus tähän lajiin ja sit niinku, et miten sä oot jaksanut tätä tehdä 21 vuotta? Et tässä joku pitää varmaan vetää puoleensa. No ensimmäinen juttu on se, että mä oon päättänyt itse, että mä lopetan sit, kun tää laji vie enemmän kuin se antaa. Et kyllä se on niinku antanut. Kaikki kaverit, kisamatkat, leirit, kaikki mahdollinen. Ja se, että pääsee haastaa itseään joka päivä. Joo, sen mä uskon. Ja sit tässä varmaan se yhteisö on aika tärkeä ja sit kaikki noin just matkat. Ne... Näin se on. Ei todellakaan enää vanhemmalla iällä, niin mä treenaan ihan omin ehdoin. Että nuorempana se tietysti oli aika semmoista grindaamista päivästä päivään, mutta... Sit varmasti kun on ne perusteet kunnossa, niin mitkä on hinkattu nuorena, niin sit se on vanhempana vaan lähdetään hakemaan sit vähän uusia juttuja. Mut se perustaso on tavallaan kunnossa. Näinhän se on, että ne perusteet pitää olla voimistelussa kunnossa, muuten se näyttää niinku tolta. Joo, mä lähden tekemään tästä yhden vielä ton mikä kasaamat sun onkaan. Tsukahara, juu. Come on. Lipes kaikki kädet ja... Oh, nyt oli pahan näköinen. Aika hyvä näköinen. Mennään seuraavaksi renkaille, eli tonne. Taaskaan.
meikäläisille ei ole mitään hirveän kummasta taustaa, niin näytää mielenkiinnolla katsoa, mitä mä pystyn tekemään. Jos sä tuon... Sieltä pito. Helppo tupla. Ton mä haluisin tehdä. Eli niin, että sun kädet käytöstä sun ihan suorana. Sitten sä vaan vähän levitä takana. Ja edessä on aina tämmöinen kukissa, jos sun vaan jalat on katsoa. Joo, aika hyvä. Ja rennosti edessäkin vaan, ei tämmöinen käyttää hirveästä voimaa. Mä yritän tuplaa. Mä mukaan saan tuplan aika helposti. No. Katsotaan kohta. Se on just se, että sä et saa lyödä sitä tänne eteen, vaan sun pitää mennä se läpi. Läpi. Sä lyöt, mietit tästä vaan, että sä lyöt läpi ja vasta sitten kun ne on tuolla ylhäällä, sit vähän... Pelottaa, että niinku jää jumiin tonne. Nää on näitä ennakkoluuloja, mitä mulla on. No ei, tapsalla on ihan hyvä. Voimalla! Voimalla! Kato! Sä lyöt polvet yli sieltä. No katso, meni se melkein. Pään yli hyvin. Siellä. Full out. Nyt lähtee vielä toinen tupla meikäläiselle. Seuraava teline meillä on hevonen, mutta me harjoitellaan sitä. Onks tää tatti on? Joo. Tatti ja sitten toi ämpäri, mihin laitetaan jalat. Tää on semmonen, mistä nää 5-6-vuotiaat aloittaa. Eli just sopiva meikäläiselle. Eli tässä sormet sivuille, katse tonne eteenpäin, lantio suorana ja sitten vaan ympäri. Tää mun pitää saada. Sit mä oon jo vähän tyytyväinen. Kädet suorana, katse eteenpäin. Tää on niinku etuviistoon. Joo. Joo, se on vähän. Sit vaan ympäri. Kädet on kapea vaan. Pyrkyy! Pyörä. Sit sieltä äkkiä käsi takas. Tää mitä? Vittu. Myös toinen suunta on yleensä aina. Huh. Noja, heti. Mene. Homo. Joo. No nyt se lähti. Koita pitää lantio niin koko ajan sama, tai olkapäät sama suuntaan. Näin, come on. Woohoo! Ui! Ai vittu, toi on siistin tuntusta. Mä lähden matkustamaan, juu.
Sitten on tää ihan oikee hevonen. Ai ettekö se on smooth. Let's go. Ja nyt me tultiin Permannolle ja treenataan täällä vielä jotain semmosia temppuja, mitä mä en normaalisti tee. Eli alku oli eteen kierre ja siitä vielä eteen voltti. Joo, kokeillaan vähän yhdistelmiä. Joo, yhdistelmiä. Sieltä tuli muutama vinkkeli. Mä lähden kyyrystä pyörimään. Pitäisi lähteä ihan suorana. Joo. Koska multa syö niin paljon niin kuin tuota ponnistusta sitten. Sinne tulisi varmaan metri lisää, jos ponnistaisi lantio suorana. Joo. No, yritetään siihen vähän kiinnittää huomioon. Mulla on tramppakirous näköjään. Mä teen taakse. Tuplan suorana. Joo. Vähän vastaan. Mä teen vielä uudestaan tuplan. Hyvä! Eli tänään testattiin telinevoimistelu ja tultiin siihen päätökseen, että mä en sovellu vielä ainakaan tänne, vaan mä pysyttelen ihan trampolla ja uimahypyssä. Mutta kiitos Leevi, kun opetit mulle näitä perusteita ja mä sain tästä kyllä motivaatio reenata lisää telinevoimistelua. Ja muistakaa se 350 likee, niin Leevi tulee hyppimään uimahyppyä mun kanssa. Nähdään seuraavassa videossa. Moro!